Kuningas Apu on saapunut. Kumartakaa minua. Kyllä, herra. Hyvä. Lä. Mitä? Mä ammun sun perseeseen sarjaa. Se siitä. Kuningas Urpo, joo. Tapetaan valkoperä turnauksessa. Taasko tästä alkaa kuulumaan tullaisia ääniä? Oli aika pitkä matka ajella. 5 meträä valhaa. Täällä oli kuulemma taisteluturnaus. Päätän osallistua. Kuinka paljon teitä tulee? 1 Onko aseita? on. Niistä velotetaankin. Voi vattu! Nyt sä kuolet! Tsiu! Au. Julistan tämän ottelun alkajaksi. Ensin on kenraali Valkoperä. Minä olen kenraali Valkoperä. Sitten Joumen. Ja sitten Joumen! Jee! Ottelu alkakoon. Nyt minä näytän erikoisliikkeeni. Nyt minä näytän oman liikkeeni. Häh? Au. Enkö ollut siinä ovella? Seuraava kilpailija on Android 1 Hän haastaa kenraal Valkoperän. Buu. Buu. Nyt se kuoli. Tapetaan Valkoperä. Seuraavaksi Devastator 2. Pam pam. Perääntykää, hän on hullu. Ja hän on vieläkin voittamaton kans. Au.